Me oltiin noin 50 mailia Intian rannikolta, vähän niin kuin Goan lähellä. Itse asiassa tarkoitus oli, että me olisi pysähdytty yöksi, koska aamulla Erveen kontaktin tarkoitus oli tuoda meille lisää bensaa, että me olisi voitu jatkaa matkaa joko Sri Lankaan tai Singaporeen tai minne me nyt oltiinkin menossa. No kuitenkin siinä illalla joskus 10 aikaan minä ja Latifa päätettiin, että mennään alas hyttiin, että yritetään saada vähän nukuttua. Me mentiin sinne. Latifa meni pesemään hampaansa ja niin kuin valmistautumaan nukkumaan menoon. Sitten me alettiin kuulla yläkannelta ääniä, mikä kuulosti ihan niin kuin aseelta ja että siellä olisi niin kuin useampi ihminen niin kuin huutoa ja niin kuin kovia ääniä. Me säikähdettiin ja mentiin niin kuin vessaan ja lukittiin ovi ja halattiin toisiamme. Sitten kohta oven koputetaan ja yksi näistä Filippiino-henkilökunnan jäsenistä tuli ihan paniikissa ja sanoi, että tänne on tullut jotain aseistettuja miehiä, niin kuin apua. Ja oli niin kuin ihan hysteerinen. Sitten me tultiin ulos sieltä kylpyhuoneesta ja hytti alkoi täyttymään savusta. Me yritettiin olla siellä niin pitkään kuin mahdollista, mutta sitten loppujen lopuksi meidän silmiä alkoi kirvelemään eikä me pystytty hengittämään. Ja me oli niin kuin pakko mennä yläkannelle. Latif sanoi mulle, että joo, laita niin kuin kädet ylös, että ne ammu meitä, että niin kuin sille antautumisen merkitsi. Sitten me mentiin yläkannelle, se oli tosi paljon savua, ei niin kuin näkynyt mitään. Ja sitten vaan sellaiset niin kuin punaiset valot osoittaa niin kuin suoraan päähän. Mä täysin, että siellä oli useita miehiä, aseistettuja miehiä. Ne näytti vähän niin kuin erikoisjoukoilta tai niin kuin kommandoilta, niin kuin elokuvissa näkyy joku SWAT-tiimi. Ja mulle sanottiin, että ala makaamaan lattialle tai sut ammutaan. Ja sitten joku tulikin työntämään minut siihen niin kuin mahalleni lattialle siellä niin kuin yläkerran sisäkannella. Ja sitten mun kädet sidottiin. Ja siinä vaiheessa mä en tiedä missä Latifa oli, mutta mun vieressä lattialla oli lammikko verta, enkä mä nähnyt Erveä enkä muita miehistöjäseniä. Mä ajattelin, että joku on varmaan niistä jo kuollut, tuli kauhean paniikkitilanne. Ja sitten 2 miestä ottaa minua tästä kyynärpäistä ja vetää mut sinne ulkokannelle. Ja ne vähän niin kuin työnsi minua sinne veteen päin ja sanoi, että laita silmät kiinni ja ota niin kuin viimeinen henkäys. Et jos avaat silmät, niin me ammutaan sun aivot pihalle. Ja nämä tyypit oli tosi niin kuin, miten mä sanoisin, ne kuulosti siltä, että ne tarkoitti kaiken mitä ne sanoi.